koronapassin välttämättömyyden ja tarpeellisuuden. Milloin se voi olla käytössä? No, en lähde vielä sitä spekuloimaan, mutta samaan aikaan on tärkeää selvittää tämä oikeudellinen peruste, josta paljon on puhuttu. Mikä siinä on se keskeinen kysymys? No, perusoikeuksien ja perustuslain kannalta meidän on arvioitava sitä, että millä tavalla tämä koronapassin käyttö voisi olla välttämätöntä ja oikeasuhtaista. Ja sitä työtä on taas tehty ministeri Henrikssonin johdolla oikeusministeriössä. Ja me olemme saaneet juuri tämän tuoreimman oikeudellisen arvio heiltä ja juuri sen, että millä tavalla tätä voitaisiin säätää lakiin. Ja nyt odotammekin näiltä muilta ministeriöiltä nämä perustelut ja etenemme tämän asian kanssa hyvinkin nopeasti. Et olen hyvin toiveikas siitä, että saisimme tartuntatautilakiin nämä päivitykset. Me tulemme joka tapauksessa lokakuun puoliväliin mennessä uudistamaan tartuntatautilakia ja esitys pitää olla silloin syyskuussa sisällä, jotta eduskunta ehtii käsitellä tartuntatautilain muutoksia. Omasta näkökulmastani, jos meidän kollegojen työ noissa ministeriöissä sujuu hyvin, niin olen valmis viemään heti tässä syksyn ensimmäisessä päivityksessä tämän koronapassin myöskin lainsäädäntöön. Ja tarpeellisuuden. Milloin se voi olla käytössä? No, en lähde vielä sitä spekuloimaan, mutta samaan aikaan on tärkeää selvittää tämä oikeudellinen peruste, josta paljon on puhuttu. Mikä siinä on se keskeinen kysymys? No, perusoikeuksien ja perustuslain kannalta meidän on arvioitava sitä, että millä tavalla tämä koronapassin käyttö voisi olla välttämätöntä ja oikeasuhtaista. Ja sitä työtä on taas tehty ministeri Henrikssonin johdolla oikeusministeriössä. Ja me olemme saaneet juuri tämän tuoreimman oikeudellisen arvio heiltä ja juuri sen, että millä tavalla tätä voitaisiin säätää lakiin. Ja nyt odotammekin näiltä muilta ministeriöiltä nämä perustelut ja etenemme tämän asian kanssa hyvinkin nopeasti. Et olen hyvin toiveikas siitä, että saisimme tartuntatautilakiin nämä päivitykset. Me tulemme joka tapauksessa lokakuun puoliväliin mennessä uudistamaan tartuntatautilakia ja esitys pitää olla silloin syyskuussa sisällä, jotta eduskunta ehtii käsitellä tartuntatautilain muutoksia. Omasta näkökulmastani, jos meidän kollegojen työ noissa ministeriöissä sujuu hyvin, niin olen valmis viemään heti tässä syksyn ensimmäisessä päivityksessä tämän koronapassin myöskin lainsäädäntöön. Tällä hetkellä me odotamme näiltä ministeriöiltä perusteluita, jolla sitten me perustelemme eduskunnalle tämän koronapassin välttämättömyyden ja tarpeellisuuden. Milloin se voi olla käytössä? No, en lähde vielä sitä spekuloimaan, mutta samaan aikaan on tärkeää selvittää tämä oikeudellinen peruste, josta paljon on puhuttu. Mikä siinä on se keskeinen kysymys? No, perusoikeuksien ja perustuslain kannalta meidän on arvioitava sitä, että millä tavalla tämä koronapassin käyttö voisi olla välttämätöntä ja oikeasuhtaista. Ja sitä työtä on taas tehty ministeri Henrikssonin johdolla oikeusministeriössä. Ja me olemme saaneet juuri tämän tuoreimman oikeudellisen arvio heiltä ja juuri sen, että millä tavalla tätä voitaisiin säätää lakiin. Ja nyt odotammekin näiltä muilta ministeriöiltä nämä perustelut ja etenemme tämän asian kanssa hyvinkin nopeasti. Et olen hyvin
toiveikas siitä, että saisimme tartuntatautilakiin nämä päivitykset. Me tulemme joka tapauksessa lokakuun puoliväliin mennessä uudistamaan tartuntatautilakia ja esitys pitää olla silloin syyskuussa sisällä, jotta eduskunta ehtii käsitellä tartuntatautilain muutoksia. Omasta näkökulmastani, jos meidän kollegojen työ noissa ministeriöissä sujuu hyvin, niin olen valmis viemään heti tässä syksyn ensimmäisessä päivityksessä tämän koronapassin myöskin lainsäädäntöön.